Siinä menee muuten Pasi-radion yhteydet tossa noin. Tai nythän ne on vähän huonossa hapes kyllä tossa, mutta sattuuhan tota paremmiskin piireissä. Pasi pääsee kohta jatkamaan johtoja. Yritin DNAlle tossa soitella, niin kun näin moniparinen juttu, niin siitä voi mennä muuallekin tavaraa. Mut kun siellä on niitä ihmeellisiä asiakaspalveluneuvojia, mistä kun mä kysyn sieltä, että löytyisikö täältä sellaista tyyppiä, mikä niin kuin oikeasti tietää näistä asioista jotain, niin ne ei löytynyt, niin ei se sitten edistynyt se juttu. Kai joku sitten tekee vikailmoituksen. Ei mua oikeasti kiinnosta. Mä haluan keskustella suoraan sellaisen henkilön kanssa, mikä näistä tietää, enkä minkään asiakaspalvelijan kanssa, mikä ei mistään mitään tiedä.